Moikka ja tervetuloa tähän uuden YouTube-videon pariin. Tämä video on toteutettu yhteistyössä Hyvinvointiala HALI ry:n kanssa. Hyvinvointiala HALI ry edustaa yksityistä sosiaali- ja terveysalaa sekä varhaiskasvatuksen palveluja tuottavia yrityksiä ja järjestöjä. HALI ry on alan johtava asiantuntija, joka tarjoaa ratkaisuja hyvinvoinnin turvaamiseen. HALI ry:n visio on saada jokaiselle laadukkaat hyvinvointipalvelut elämäntilanteesta ja varallisuudesta riippumatta. HALI ry tuottaa palveluita vauvasta vaariin seuraavilla toimialoilla, jotka näet tästä. Mä pääsin tämän yhteistyön kautta tutustumaan mun valitsemaan toimialaan, joka oli Uniliitto ry, ja siellä mä pääsin haastattelemaan heidän puheenjohtajaa Salla Mansikkamäkeä, joten mennään seuraavaksi katsomaan, minkälainen haastattelu me saatiin aikaiseksi. No niin, eli mä oon tullut tänään tänne Uniliitto ry:n toimistolle vähän tutustumaan, ja mulla on täällä tänään haastattelussa Salla. Päästään tutustumaan häneen ja tähän järjestöön vähän enemmän. Ja aloitetaan ihan semmoisella kysymyksellä, että kuka sinä olet ja mitä teet työksesi? Joo, hei kaikki. Olen tosiaan Salla Mansikkamäki, Uniliiton hallituksen puheenjohtajan roolissa tässä haastattelussa. Ja puheenjohtajuus on semmoinen luottamustoimi, josta palkkaa tai palkkioita ei makseta, ja päätyökseni olen lääkealan tutkija. Yes. Jatketaanpa siitä, eli mitä Uniliiton puheenjohtajan tehtävä pitää sisällään? Uniliitto on potilasjärjestö, joka on keskittynyt unihäiriöistä kärsivien auttamiseen. Ja käytännössä puheenjohtaja toimii näissä hallituksen kokouksissa tosiaan puheenjohtajana, mutta tärkeämpi rooli on ehkä siinä, että saa olla mukana Uniliiton toiminnan strategisessa suunnittelussa ja viestinnässä. Että meille tulee usein haastattelupyyntöjä, kuten tähänkin haastatteluun, jossa sitten saa olla kertomassa unesta, unihäiriöistä ja Uniliiton ja sen jäsenyhdistyksien toiminnasta. Yes. Mikä on kivointa toimiessasi Uniliitossa? Uniliitossa toimimisessa on monia kivoja asioita. Kaikkein kivointa on tietenkin tavata erilaisia ihmisiä, mutta ilo tuottaa myös se, että jos ihmiset meidän kautta saa jonkun oivalluksen tai mahdollisesti apua omaan unihäiriöön. Ja tietenkin se yhteistyö meidän näiden asiantuntijoiden, vertaistoimijoiden ja kokemusasiantuntijoiden kanssa on tosi antoisaa. Joo. Miten sä olet itse päätynyt Uniliiton toimintaan mukaan? No, se on aika pitkä tie. Joo. Eli siis mulla itselläni on semmoinen vuorokausirytmeihin liittyvä unihäiriö. Okay. Ja sen diagnosointi kesti aika pitkään ja sen seurauksena mä itse kärsin myös niin kuin unettomuudesta. Ja sitten vihdoin kun mä sain sen diagnoosin, niin mä aloin miettiä sitä, että olisi kiva löytää jotain vertaisia. Ja sillä hetkellä mitään vertaistukea ei valitettavasti ollut saatavilla, niin mulla oli ajatuksena sit se, että jos pystyisi perustamaan meille sit oman yhdistyksen. Ja 2014 niin sitten oli riittävästi porukkaa koossa ja perustettiin sitten Epätyypillinen unirytmi ry tähän Uniliiton yhteyteen. Ja siitä saakka on ollut sit Uniliiton hallituksen toiminnassa mukana, ja vuodesta 2019 on sitten toiminut hallituksen puheenjohtajan pestissä. Joo, vau, olipa hieno tarina. Tällainen niin kuin omasta kokemuksesta. Kyllä. Sitten jatkanut vielä työelämää. Kyllä. Yes. Eli mikä on Uniliitto ry? Uniliitto ry on potilasjärjestö, jonka tehtävänä on tarjota apua, tukea ja tietoa eri unihäiriöistä kärsiville. Ja me tarjotaan meidän yhdistyksille apua viestintään ja vertaistukeen. Ja Uniliitto on semmoinen keskusjärjestö Suomessa toimiville uniyhdistyksille, eli meillä on 9 yhdistystä mukana, eli on tämmöisiä sairauskohtaisia valtakunnallisia yhdistyksiä ja sitten on tämmöisiä paikallisia tietyillä alueilla toimivia yhdistyksiä. Eli
jos nyt tässä luetellaan kaikki, niin on Epätyypillinen unirytmi ry, sitten on Suomen Unettomat ry, sitten on Suomen Uniapnea-yhdistys ry, sitten on Levottomat jalat Restless Legs ry ja sitten on Suomen Narkolepsia-yhdistys, eli nämä on niitä valtakunnallisia. Okay. Ja sitten paikallisia yhdistyksiä on Helsingissä, Vantaalla, Tampereella on Pirkanmaan uniyhdistys, toimii vähän laajemmin siinä ja sitten on vielä Turussa on tämmöinen paikallinen yhdistys. Joo. Mitä palveluja organisaatio ne tarjoaa ja kenelle? Uniliitolla on tarjolla hyvin erilaisia palveluja eri kohderyhmille. Eli jos nyt tälleen karkeasti jaottelee, niin koulutus on yksi tärkeä osa meidän toimintaa. Eli yhdessä Suomen unitutkimusseuran kanssa me järjestetään joka vuosi nämä unilääketieteen koulutuspäivät. Eli tosiaan tämä unitutkimusseura tuottaa sinne semmoista mielenkiintoista uutta tutkimustietoa, että yleensä semmoinen 300 niin kuin näiden unihäiriöihin perehtynyttä terveydenhuollon ammattilaista käy niissä. Sen lisäksi me koulutetaan terveydenhuollon ammattilaisia. Uniryhmä ohjaa uniryhmien ohjaamiseen, koska nämä uniryhmät niin ne perustuu siihen unettomuuden lääkkeettömään hoitoon, joka on tällä hetkellä pitkäkestoisessa unettomuudessa se kaikkein niin kuin vaikuttavin ja tärkein hoitomuoto. Eli me tosiaan niitä ryhmän ohjaajia koulutetaan. No sen lisäksi tosiaan me järjestetään, tai Uniliitto järjestää näitä uniryhmiä niille unettomille. Joo. Ja sitten sit meillä joka keskiviikko päivystää Unineuvo auttava puhelin 5-7 ja siellä vastaa aina Suomen unihoitajaseuran tämmöinen sertifioitu unihoitaja. Eli sieltä saa sitten tämmöistä ammatillista apua ja voi kysyä niitä itse mietityttäviä asioita. Joo. Ja vertais- ja kokemustoiminta on tärkeää, eli nämä Uniliiton jäsenyhdistykset, niin ne järjestää sitten semmoisia vertaistapaamisia, että niin kuin mä tuossa alussa totesin, niin se, että pääsee juttelemaan ihmisten kanssa, ketkä on kokenut sen saman ja on ehkä siinä omassa prosessissaan pidemmällä, niin voi saada sitten neuvoja siihen käytännön niin kuin elämään sen kanssa, jotka helpottaa sitä elämistä. Ja sitten kokemustoimija, toimin myös kokemustoimijana, eli kokemustoimijuus meillä on unettomilla, sitten on epätyypillisellä unirytmillä, Narkolepsia-yhdistyksellä, Levottomat jalat ry:llä ja Uniapnea-yhdistyksellä, niin kaikilta voi pyytää kokemustoimijan kertoa siitä, että mitä se elämä käytännössä sen unihäiriön kanssa tarkoittaa. Eli tämäkin on niin kuin, tarkoituksena lisätä tietoisuutta näistä asioista. Ja viestintä tietenkin on ihan keskeinen osa minkä tahansa liiton ja yhdistyksen toimintaa. Että meillä 4 kertaa vuodessa Uni-uutiset lehteen tehdään ja sitten tietenkin kaikissa tärkeimmistä somekanavista meidät myös löytää ja kotisivuilla on paljon niin kuin erilaisia unitestejä, tietoa unesta ihan niin kuin vauvasta vaariin. Kyllä, joo. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisia uniongelmia te hoidatte? Uniliitto on tosiaan kolmannen sektorin toimija, eli meillä ei ole palkattuja niin kuin vakituisesti palkattua terveydenhuollon ammattilaisia. Toki niissä uniryhmissä niin nämä pitkäkestoisesta unettomuudesta kärsivät, niin voi saada apua niistä. Mutta tavallaan sitten sen tiedon kautta, jota meiltä ja jäsenyhdistyksiltä voi saada, niin ne voi ehkä auttaa hahmottaa, että missä vaiheessa kannattaa lähteä hakemaan apua ja mistä. Koska meilläkin on niin kun, meidän jäseninä on ihmisiä, jotka tarvitsevat oikeasti sitä terveydenhuollon henkilöstön apua. Et esimerkiksi uniapnea on sellainen niin kuin sairaus, joka monella voi olla tietämättään ja tavallaan sen hoito kuitenkin kannattaa. Kyllä. Niin nämä on sellaisia asioita, että mitä tosiaan niin kuin, mihin saa apua ja tukea ja tietoa sekä liiton että yhdistysten kautta. Joo. Sitten mennään vähän periaatteessa niin kuin pohjaudutaan myös tähän hyvinvointiin, eli miksi laadukas ja riittävä uni on tärkeää ja mihin se vaikuttaa? Uni
riittävä uni, niin se on aivan keskeisen tärkeä sekä meidän henkiseen että fyysiseen hyvinvointiin. Eli unen aikana, niin paitsi että kroppa palautuu niistä päivän rasituksista, niin silloin myös nämä aivojen energiavarastot täydentyy. Ja syvän unen aikana toiset puhuu leikkimielisesti semmoisesta aivojen pesukoneesta, eli siellä käynnistyy semmoinen järjestelmä, joka huuhtelee päivän aikana sinne aivoihin kertyneitä kuona-aineita pois. Joo. Ja sen lisäksi niin unessa tapahtuu tämmöistä muistijälkien niin kuin vahvistamista ja poistamista. Eli tämä prosessi on tosi tärkeä niin kuin muistille ja uuden oppimiselle. Joo. Sen lisäksi sillä on vaikutusta meidän aineenvaihduntaan ja myös meidän puolustusjärjestelmään. Eli niin kuin käytännössä unta tarvitaan myös henkiseen hyvinvointiin. Eli siis kaikki meistä tietää, että jos olet nukkunut huonosti yön, niin ei se mielikään kovin korkealla Huomaa heti kyllä. Joo, siinä vaiheessa. Eli tosiaan siis hyvä uni on tosi tärkeää niin kuin meidän hyvinvoinnille. Ja sitten jos kääntäen ajattelee, niin jos kärsii unettomuudesta tai nukkuu niin kuin liian pitkään huonosti, niin se syy kannattaa lähteä selvittämään, koska mitä pidempään se jatkuu, niin sitä yleensä pidempään se hoito voi kestää. Ja sitten se myös niin kuin altistaa joillekin sairauksille. Ja pahimmillaan en halua tietenkään pelotella ketään, mutta siis jopa niin kuin joissain tapauksissa ihan niin kuin työkyvyttömyys. Kyllä. Uni on kyllä, ja Uniliiton mottohan niin kuin tässä näkyy, niin on tämä auta unta, uni auttaa sinua. Eli on asioita, joita itse voi tehdä sen paremman unen niin kuin eteen. Ja sitten kun meillä on se hyvä uni, niin uni sitten tukee meidän hyvinvointia kaikissa asioissa. Kyllä, pitää kyllä ihan paikkaansa. Yes. Miten olette huomanneet palveluidenne vaikuttavan? No tässä yhteydessä voisi ottaa ehkä käsittelyyn nämä uniryhmät. Eli tosiaan ne uniryhmät on semmoisia 6 tapaamiskerran parin tunnin tapaamisia, jossa niin kun ihminen saa tietoa siitä unesta ja siitä niin kun tosiaan käydään näitä lääkkeettömän hoidon menetelmiä niin kuin läpi, että voi oppia tunnistamaan, että mitkä asiat pitää yllä sitä omaa unettomuutta ja keinoja sit niin kuin siihen parempaan uneen. Niin aina siinä kurssin alussa niin siinä tehdään semmoinen tämmöinen kansainvälinen niin kuin ISI-kysely, eli tämmöinen niin kuin unettomuuden haitta-asteen arviointi. Ja yleensä niin kuin lähes kaikki hyötyy siitä. Ja yleensä keskiarvo ehkä ryhmän alkaessa on semmoinen keskivaikea unettomuus ja ryhmän lopussa niin se on pudonnut siihen lievään unettomuuteen, mutta on ryhmiä, jos on saatu tosi hyviä tuloksia, että on ollut niin kuin melkein vaikea unettomuus ja se on sitten laskenut siitä sit siihen lievään unettomuuteen. Ja yleensä nämä tulokset on niin kuin tosi kestäviä ja monet saa sitten työkaluja muutenkin tosiaan sit jatkoon niiltä kursseilta. Joo. Miltä hyvinvoinnin tulevaisuus näyttää? No, jos tarkastellaan asiaa unihäiriöiden kannalta, niin tietenkin mä toivoisin, että se vaikuttaisi hyvältä, mutta valitettavasti niin tilanne ei ole kovin hyvä tällä hetkellä, eikä se tule kovin nopeasti siitä muuttuun. Että tässä ongelmana on se, että näiden terveydenhuollon palveluiden saatavuus, että 2 isolla ryhmällä sekä unettomilla että uniapneaa kärsivillä, niin jonot on pitkiä ja sitä lääkkeetöntä hoitoa ei ole helposti saatavilla. Ja no sama oikeastaan pätee näihin harvinaisempiin unihäiriöihin. Ja se asenne ei ole aina ollut niin hyvä näiden unihäiriöiden kohdalla, mutta onneksi nyt on niin kuin menty silleen asennepuolella parempaan suuntaan, että sitä tajutaan, että niitä unihäiriöitä kannattaa hoitaa. Kyllä. Yes. Kuvaile 3 sanalla Uniliitto ry:tä. Uniliiton strategiasta johtaen, tähän nyt tuli enemmän kuin 3 sanaa, mutta auttava, luotettava ja ihmislähtöinen. Joo, kuulostaa hyvältä. Ihanaa. Mitä sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka kärsii näistä uniongelmista?
No ehdottomasti se, että et ole asiasi kanssa yksin ja apua on saatavilla. Ja jos haluaa tosiaan lisää tietoa, niin kannattaa olla yhteyksissä näihin Uniliiton jäsenyhdistyksiin tai Uniliittoon, niin sitä kautta osataan sitten auttaa eteenpäin. Yes. Sitten haastattelun viimeistä kysymystä viedään, eli mitkä on teidän Uniliitto ry:n tavoitteet seuraavalle 5 vuodelle? No tietenkin me toivotaan, että me pystyttäisiin laajentamaan meidän toimintaa ja viestintää ja että me tavoitettaisiin yhä enemmän niin kuin näistä unihäiriöistä kärsiviä ja että he saisivat niin kuin enemmän sitä heidän ansaitsemaansa apua. Joo. Miten te haluaisitte laajentaa? Mikä on niin semmoinen oikeastaan, no ne liittyy sekä yhdistystoimintaan että viestintään. Okay. Että tosiaan Uniliitolla on 3 palkattua henkilöä, niin olisi ihanaa, että me saataisiin niin kuin viestintä vastaava mukaan ja sitten semmoinen ihminen, kuka pystyisi näitä yhdistyksiä auttamaan tässä heidän vapaaehtoistyössään vähän kattavammin. Joo. Kuulostaa hyvältä ja tsemppiä niihin tavoitteisiin. Kiitos. Mä pidän peukut pystyssä, että ne sieltä tulee suoritettua. Kiitos. Ja kiitos sulle tästä haastattelusta. Oli ihan supermukavaa olla täällä ja tosi mielenkiintoista kuulla. Ja musta tuntuu, että aika meni jotenkin nopeasti ja kuuntelin vaan ihan haltioissaan. Niin kiitos tosi paljon, että sain tulla tänne vierailulle ja sinä suostuit haasteltavaksi. Kiva ja kiitos, että saimme sinut käymään täällä. Yes, kiitos. Mieluisa käynti Uniliitto ry:n toimipaikassa ja vähän pohjustusta siihen, miksi mä valitsin just tämän, niin mä olen itse henkilökohtaisesti kärsinyt uniongelmista. Mulla on ollut muun muassa kuorsaamista ja on heräillyt kesken yötä ja aamuisin sitten tavallaan herännyt niin kuin ennen kuin mun uni on oikeasti loppunut ja mun on ollut tosi vaikea enää aamulla nukahtaa uudelleen, eli uni on ollut tosi vajanaista ja katkonaista. Ja mulla itse asiassa tehtiin myös ihan viralliset uniapnea-testit, josta mä sain tulokset ja ei ollut onneksi virallista uniapneaa ja oikeastaan siihen myös sit kaikki muutkin uniongelmien selvittelyt jäi, mutta mä oon huomannut itse, kun mulla leikattiin nielurisat tossa 1,5 vuotta sitten, niin mä oon nukkunut paljon paremmin. Ei oo ollut enää niin voimakasta kuorsailua, enkä oo herännyt semmosiin öisiin hengityskatkoksiin, eli on saanut nukkua oikeesti tosi hyvin. Ja oon kyllä kokenut ja tuntenut itseni paljon virkeämmäksi aamuisin. Tuossa videollakin näkyi, että mä pääsin tekemään 2 erilaista unitestiä tuolla mun käynnillä. Ja tässä tosiaan ensimmäisessä testissä selvitettiin juuri uniapnean todennäköisyyttä. Ja mä sain tästä 3 pistettä. 5-8 pistettä olisi sit ollut todennäköisyys hyvin suuri siihen uniapneaan, mutta mä selvisin siitä testistä oikein hyvin, eli vain 3 pistettä sieltä tuli. Ja tää toinen testi käsitteli sitten unettomuutta, eli jos olisi mahdollisesti semmoista häiriötä ollut. Ja tästä mä sain sitten 8 pistettä, ja 8 pistettä tarkoittaa lievää unettomuutta, eli Sallan sanoja lainaten, niin oikein hyvät tulokset on, eikä mitään suurempaa huolta, mutta oli tosi kiva päästä tekemään nämä testit siellä mun käynnillä ja saada tavallaan vielä semmonen niin kuin varmistus, että ei pitäisi mitään sen suurempaa
ongelmaa olla mun nukkumisessa ja mun unessa. Ja sen voin kyllä allekirjoittaa, että on oikeasti saanut nyt pitkien aikojen jälkeen niin nukkua tosi hyvin ja on kokenut kyllä sen levon tärkeyden tosi suureksi ja päivätkin kuluu paljon kivemmin, kun on oikeasti levännyt olo. Tähän loppuun mä haluan sanoa vielä, että iso kiitos Hyvinvointiala HALI ry:lle tästä yhteistyöstä ja erittäin iso kiitos Uniliitto ry:lle, että pääsin teidän kanssa tämän yhteistyön toteuttamaan. Se oli todella antoisa ja ajatuksia herättävä käynti. Iso kiitos Sallalle meidän haastattelusta. Mä sain siitä myös tosi paljon itse irti. Ja joo, mä laitan tohon alle vielä kaikki yhteystiedot ja somekanavat Hyvinvointiala HALI ry:ltä sekä myös Uniliitto ry:ltä, niin pääsette tutkimaan molempiin sitten vielä tarkemmin. Ja muistakaa siellä, että kukaan ei ole uniongelmien kanssa yksin, on paljon apuja, mitä siihen voi käyttää. Ja mä lainaan tähän vielä Uniliitto ry:n sanomaa, eli auta unta, niin uni auttaa sinua. Ja mä voin kyllä täysin itse allekirjoittaa ton myös, joten muistakaa kaikki, että lepo on tärkeää, uni on tärkeää ja se auttaa sua kaikissa muissa päivän arkiaskareissa, kun sä oikeesti oot levännyt ja sulla on hyvä olo. Yes. Tää video oli kuulkaa tässä. Hei, kiitos jos katsoit tän videon tänne asti. Ja joo, kivaa päivää teille. Moikka!